oli puhe, että kun on ajettu tuolla meidän ensimmäisellä sähköautolla, eli Tesla, mikä ostettiin, niin heti kun saa kokemusta, niin kerron rehellisesti mun mielipidettä siitä, oliko se virhe, mikä siinä on ollut hyvää, mikä siinä on ollut huonoa. Siinä on selkeästi hyviä ja huonoja juttuja ollut nyt, ja avataan tällä videolla vähän sitä, jos teillä olisi tilanne vaikka, että te olette miettinyt sitä sähköautoa. Mä oon saanut esimerkiksi nyt tosi paljon viestejä siitä, että miltä on tuntunut ja voitko kertoa siitä autosta, niin kerrotaan mun kokemus on nyt se, ja Anun kokemus sähköautoilusta nyt se 2,5 viikkoa ja olisiko 1500 kilometriä tullut. Elikkä meidän kuukausiajot on varmaan siinä 2000 kilsa molemmin puolin. Näytetään nyt ekana vähän autoa, eli tuo meidän auto, mikä me hommattiin, on tuommoinen 2020 vuoden lokakuussa rekisteröity Tesla Model 3 Performance, eli se on se tehokkain malli, tavallaan se paras malli, mitä tuosta Model 3:sta pienemmästä kopasta saa. Siinä on pari syytä oikeastaan, miksi me päädyttiin tuohon. Meillä on aika rajallinen tarve paljon, meillä on koira kyyissä. Eli se Model S olisi ollut se isompi, mihin olisi mennyt koira hyvin. Mutta sitten siinä on ongelma se, että tuossa hintaluokassa noin vajaa 60 tonnia, mihin ton hinta jää, niin ne Model S menee aika paljon vanhemmaksi. Eli se olisi ollut semmoinen 2018 vuoden malli ehkä. Ja se ei olisi läheskään tuommoisella suorituskyvyllä ollut. Ja sitten se isoin juttu on siinä, että se tehasta kun on 4 vuotta tai 80 000 kilometriä. Eli tollaan nyt 30 tonnia suunnilleen ajettu vähän yli. Ja se tehasta kun olisi voimassa niin kuin melkein 3 vuotta vielä. Eli me voidaan ajaa sillä se pari vuotta vajaa ja myyä se sitten eteenpäin vaihtaa. Ja edelleen seuraava se saa tehasta kuulisen auto. Akkutakuuhan Tesloilla on 8 vuotta. Model 3 taitaa olla 160 tonnia tai 8 vuotta. Model S taitaa olla, olisiko ollut 196 tonnia 8 vuotta. Mutta se isoin juttu, mitä työ ja myökin varmaan pelättiin siinä ja jännitettiin, niin kun se kaikkihan toimii akulla ja kaikki pelottelee, että Tesla-akut menee, se on kallista. Ja se itse asiassa, keltä me jotain taloa otettiin, niin sen kaverihan oli, mikä teki sen Tesla-videon, kukaan räjäytti sen Teslansa. Eli se oli tuonut semmoisen Teslan ilmeisesti, missä ei ollut joko akkutakuu voimassa, jos mä oikein käsitin, vai oliko siinä tehty jotain modauksia. Että se Tesla ei tullut vastaan siinä, mutta se oli kyseessä vanhempi Tesla, jossa ei tosiaan akkutakuuta ollut. Eli tässähän ei ole sitä pelkoa. Tämä on 2028 saakka akkutakuu voimassa, ja tehastakuu on 10/24 voimassa vielä. Eli meillä on turvallisia kilometrejä. Käytännössä kaikkihan on akulla. Ja siinä on ne hyvät ja huonot puolet, mutta tehdään silleen, että näytetään vähän autoa, mä kerron siitä, mitä siinä on vaikka semmoiseen perus Model 3 erilaista. Se mikä periaatteessa Model 3, se standard range, mikä se on, niin sehän on takavetoinen, eli tää on neliveto, tää on dual motori. Tää on huomattavasti tehokkaampi, tässä performance-mallissa on nää jämäkämmät jarrut ja isommat jarrusatulat. Sitten täällä on takana tää lippa. Eli nää on tämmösiä ulkonäöllisiä juttuja tavallaan, ja sitten tässä on alusta on jäykempi, tää on vähän matalampi. Sitten tässä on myös ajodynamiikan säätö, eli tässä saa sporttiasetuksen, saa jäykemmän alusta. Tässä ei ole ilmajousia, mutta tässä saa kuitenkin säädettyä sitä ajomodia. Eli se on se ero oikeastaan niissä, mutta se isoin juttu, mikä tavallaan se hinnan tekee siihen, on se suorituskyky. Teslojahan ei suoraan ole niinku testattu, mitä niissä on tehoa. Ne ilmoittaa 0-100 kiihtymiset. Eli tässä ilmoittaa valmistaja 0-60 mailiin 3,2 sekuntia ja 3,3-3,4 sekuntia lupaa 0-100 kilometriin. Eli se teho on käytännössä tämmöisen bensatoimisen superauton tasolla. Se 0-100 se kiihtyy ja sillä kyllä lähtee, jos liikennevaloista lähdetään kiihyttämään, niin monen tosi tehokkaankin auto ohi. Mutta sitten tietysti luonnollisesti se vääntöhän on välitön ja se voimantuotto on välitön sähköautossa, niin sen jälkeen se sitten ei pärjää tehokkaalle, mutta sanotaan nyt just tämmönen perus 400-500 heppainen diiseli- tai bensa-auto, niin kyllä tää on aika paljon kovempaa kulkee kuin semmonen. Tietysti se iso juttu on siinä, että tässähän ei ole sitä V8 pörinää, tai V6 ei kuulosta nyt miltään erikoiselta, mutta V8 tai V10 tai V12 on kivaan kuulonen. Mutta meillä se idea tähän vaihtoon tuli lähinnä siitä, että polttoaineen hinnat on aika kovia, ja sitten meillä on tää uusi koti, meillä on tuossa näytö vaikka katoksessa.
ei olla esitelty kotia, voidaan esitellä jossain vaiheessa, kun sanottiin. Eli tää on paritalo. Siihen tulee voimavirta tuohon, missä on maalämpömittarit ja nuo saadaan ladattua siinä. Kerrotaan niistä kohta lisää, niistä latauksen kuluista ja niistä, mutta se iso varmaan on se sähköautossa se, että miten ne toimii talveoloissa, koska Suomessa on kovia pakkasia ja harheellisesti mä rupeen siinä värittelemään sitä, eihän mä tiedä. Mehän hommattiin tää 2 viikkoa sitten, mä voin sanoa sitten, mutta se mikä tulee huomioon näissä, että sitä lataushävikkiä tulee jonkun verran, eli se mitä tavallaan ladataan, niin kaikkihan ei siirry suoraan akulle, varsinkin kovilla pakkasilla. Mutta sitä on hyvin vähän silloin, kun se auto on lämpöinen, ja tässä voi tehdä esilämmityksen, ja sitten kun ladataan, niin se ottaa paremmin sen virran vastaan, näin mä käsitän. Eli, mutta näytetään vähän tätä sisusta, miltä tämä näyttää. Tässä on ihan nahkasisusta, ihan laadukas tämmöinen siinä, missä muissakin laadukkaammissa autoissa. Se mikä näissä on, niin tää on hyvin pelkistetty tämmönen. Eli näissä ei oo mitään spesiaalia sisällä. Ja se mikä tässä on erilaista, niin tässähän ei oo tätä niinku mittaristoa. Ajonopeus näkyy tuolla kulmassa ja se on alussa vähän hassun tuntunen, mutta se on myös tosi käytännöllinen. Ja sitten se mitä se antaa tähän, niin tässä on tosi hyvä näkyvyys. Eli mä oon ainakin siitä tykännyt, se ei ollut niin paha juttu mitä mä aattelin alussa. Totta kai karmittomat ovet tekee vähän niin kuin CLS-mersussakin oli, niin kovassa vauhissa. En tietenkään ole kovaa ajanut tälle, mutta kovassa vauhissa se vähän aina se tuulen hujutus kuuluu sieltä. Se on jokaisessa, missä on karmittomat ovet, niin se on ihan normaalia. Mutta hyvin simppeli, pelkistetty sisältä. Se mikä näissä on hyvä, niin sä et tarvii avainta. Eli tässä on avainlätkä. Ja meillä on yhdistetty tuohon niinku kännykkään Bluetoothiin kaikki tässä, eli kun kännykkä on mukana, niin ovet aukeaa suoraan. Mulla on itse asiassa puhelin latauksessa nyt, niin Anulla on kännykkä taskussa, niin mä saan auki ne. Näytä vähän takapenkkiä. Ihan samanlaista tommoset laadukkaat nahkapenkit on ihan ja hyvää laatusta. Jotkuthan sanoo Teslossa, että niissä on jotain laatuvirheitä ollut, mutta mä kävin tätä aika tarkasti syynäsin läpi kaikki karmit ja nää, niin hyvin on kaikki kanttaukset ja hyvältä näyttää silleen. Tää ei oo ainakaan mikään sekunda maanantai-kappale ollut. Kokemus tähän saakka on hyvä. Auto on ollut oikein hyvä, mieluisa. Tää näyttää tälleen videosta, jos katsot, niin aika pieneltä. Jos silleen jostain videosta tai ohi menneet oot nähnyt tätä Model 3, tää ei näytä hirveen isolta. Mutta tää on yllättävän iso. Mä koitin itse asiassa äsken pestettä ekaa kertaa tässä pakkasessa, että tässä vähän puhtaampi kuin näytetään, mutta se on vielä vähän märkä sille. Tavaratila on tietysti se, että tähän ei mahu meidän koiraa enää, eli tää ei aukee tää lasi ylös saakka. Siihen ei saa niinku koiraa sitten konttiin, eli aina jos ottaa kyytiin, joutuu laittaa tuonne takapenkille sen. Ja se on vähän ongelma sitten, mutta tuollahan ei ole tavallaan sitä nousua keskellä takana, missä se, onko se sitten kardaani vai mikä siinä, en mä oon niin autoukkoja. Niin siihen saa lattialle, saat penkkejä eteenpäin, niin siinä on tämän verran tilaa takana sinne penkkiä edessä, niin Aadan saa siihen. Ja täytyy sitä tietysti opetella vielä. Se voi olla vähän tapoihin pinttynyt, kun se on vanha koira, mutta tavaratila on aika iso. Tonne menee kyllä enemmänkin tavaraa ja penkit saa suoraksi. Se on ihan hyvä tilavuudelta, että varmasti mahtuu niin kuin muutaman lapsenkin kanssa tämmöisen, jos haluaa tämmöisen raketin hommata. Mutta se mikä, sanotaan näin niin kuin ihan rehellisesti, ei mun tarvi sitä niin kuin väännellä ja käännellä siihen. Kyllähän se Model S on hienomman näköinen. Mutta tää yksinkertaisesti hintalaatusuhteelta on parempi ja tässä saa paljon enemmän sitä voimaa siihen pakettiin. Eli se Teslahan ilmoittaa, että se 3.2-3.3-0-100 vai 0-60 mailiin, mutta sehän ei ilmoita hevosvoimia, mutta mä koitin etsiä siitä, että näitä on penkitetty. Trafi ilmoittaa, että tässä olisi 377 kilowattia, eli 513 heppaa, mutta näitä on penkitetty vissiin, että 522 heppaa ja 700 newtoniakin. Ja se, että kun se on välitön se voimantunne siinä, kun painetaan se kaasupohjaan, niin se on todella rajuun tuntunen, jos et ole ikinä kokenut sitä. Siitä mä tykkään, niin siihen mä tykästyn. Niin se on aina semmoinen jotenkin, että se jaksaa yllättää silleen. Joka kerta, kun painaa kaasua ja kiihdyttää siellä rajoituksen nopeuteen, niin sit se on silleen, että vitsi kun meni nopeeta. Että tosi semmoinen hyvä ja arkikäytössä ennen kaikkea siltä kulurakenteelta, niin tätä jäi ihan paskaseksi, vaikka mä koitin pestettä. Arkikäytössä niin tosi järkevä. Tässä tuli 19 tommoset jotkut vanteet mukaan ihan
ihan valmiina. Ihan siistin näköistä, siinä on Nokian kiskat päällä. Tuossa on ne turbiinivanteet 20 tuumista. Jarrussa tuloittaa tuossa läpään lisäksi, niin tuo takalipan lisäksi on ne 20 turbiinivanteet on tässä performance-mallissa. Tää on vähän tämmönen hassu auto siitä, että eihän tää niinku niin hieno näköinen kuin se meidän CLS-mersu ollut, mutta kyllä vittu muuten kyllä kulkee ihan pimeästi niin kuin verrattuna siihen. Jos vielä askarruttaa ja mietityttää, että onko Tesla laadukas, mutta kyllä Mersun laatukin on nykyään ihan niin kuin peestä. Että varsinkin tuo päästösysteemi, niin kyllä se on yksi vitsi saakeli, että ei niin kuin, se on ihan naurettavaa, että tuokin oli, mitähän siitä nyt 34 tonnia hyvitettiin, kallis auto kuitenkin vielä, niin kaikki omaan pikkiin, kun viet niin kuin Mersu-liikkeeseen. Joka vikakoodiluku Mersu-liikkeeseen. Siinä oli niin kuin niiden NOx-antureiden kanssa koko ajan jotain. Muuten toimi niin kuin viimeisen päälle auto, eli moottori ja se tekniikka on muuten hyvää, mutta kaikki päästöihin liittyvät. Niin mulla tuli se mitta täyteen, että meillä ei tule enää ikinä semmoista autoa, missä on urea järjestelmä. Katsotaan, onko kohta sähköautostakin, että ei tule ikinä sähköautoa. Mutta se iso juttu, mikä tässä on se järkevin, kun miettii, että Mersu hyvityshinta oli tosiaan 3,4 ja se itse asiassa on samalla hinnalla nyt myynnissäkin. Mä sain hyvää hyvityksen siitä, mistä hain tämän auton tosiaan. Ja se, mitä ne muut olisi Jyväskylässä hyvittänyt, niin olisi 2-3 tonnia vähemmän ollut. Ja tähän saatiin hyvä diili niin, ja hyvä tämmönen rahoituskorko, niin se tuntui hyvin järkevältä vaihdolta. Ja sillä me jo vaihdettiin nyt tämmönen, mutta tämä on mielenkiintoinen ja silleen kiehtova aihe, koska tässä on paljon hyvää ja paljon huonoa, mutta ne huonot lienee se tuohon rankeen liittyen mun mielestä, että se mitä valmistaja lupaa jonkun 480 vai 500 kilsaa tälläkin, niin kun on pakkasta, kun sä ajat kaupunkia, jossa tulee kylmäkäynnistyksiä, niin se kuluu aika paljon nopeammin, mutta me käytiin nyt Karstulassa Anu isän luona viikonloppuna, niin sinne on reilu 100 kilsaa suuntaansa, niin se vei semmoisen 24% siitä akusta per suunta. Eli sillä ajaa maantiellä tämmöistä 8-90 nopeutta, kun tuota Saarijärven tietäkin rallatettiin, niin semmoisen 400 kilsaa sillä akulla. Et käytännössä, jos diiseli- tai bensa-auto vie maantienopeudessa vähemmän polttoainetta, niin sähkö vie enemmän. Eli se ranke on yleensä testattu niille jollain ihme tämmöisillä radoilla ja testeillä, että sä ajat, jos sä ajat 5-60, niin sähköauto vie vähiten virtaa ja sä voit ajaa sen 500 kilsaa, mutta minä ainakaan niin hiljaa jaksa köröitellä tuolla, että tykkään liikkua ripeästi silleen, varsinkin tämmöisellä autona, mutta ei ole ollut mikään pettymys tähän saakka tämä, vaikka ehkä olin erittäin skeptinen siihen, mietin pitkään kyllä sitä, monta viikkoa pähkäilin ja kyttäsin noita ja Teslaan päädyttiin sillä, että tätä on tehty kauvita ja eniten. Me katsottiin sitä Audi Q4 e-tronia, semmoista vähän kuin X4 Pemaari, semmoista viistoperää maasturia, mutta siihen ei viittinyt mennä, koska se on ihan uusi malli ja sitten siinä on 299 heppaa. Mun mielestä se mulle oikeutus sähköautolle oli ja varmaan Anullekin se, että se että jos se liikkuu sähköllä, niin se pitää ainakin olla ripeä auto, että sitten ei kuulu pörinää, mutta kyllä se liikkuu paremmin kuin ne pörisijät yleensä. Että tähän mennessä, jos ei tästä kuulu pörinää, niin ei niistä muistakaan autoista ole kuulunut. Että sitten kun se on oikein joku V8 tai V10, niin sitten se on ihan mukavan kuulonen peli. Mutta kyllä siinäkin pitää olla voimaa. Olisi itse asiassa hauska lähteä testaamaan oikeasti tämmöisiä niin kuin tehokkaiden autojen kanssa viivoja, että miten tämä lähtee. Mä voisin kesällä lähteä, jos olisi lähtiöitä. Niin testataan, miten tämmönen mankeli lähtee paikaltaan niiden kanssa. Tiedättekö jotain ratoja, mihinkä pääsis kesällä? Olisiko innokkaita lähtiöitä, kellä olisi niinku pirteempiä autoja? Niin lähdetään testaamaan. Mä voin lähteä radalle ihan kiihdytyksiin. Otetaan niitä jotain varttimaileja tai mitä onkaan. En ole käynyt ikinä ajaa, kun ei nuo meidän aiemmat katiskat ole kulkenut mihinkään. Ei millään dieselimersulla ole vittinyt lähteä. Laittakaa mulle viestiä, jos tiedätte lähtiöitä ja tiedätte ratoja tässä Keski-Suomen alueella tai vähän kauempanakin, niin voin lähteä ja voin maksaa sitä osaani, jos pääsen radalle mukaan muiden kanssa, ketä on lähdössä. Kiinnostus kyllä kovasti ja olisi hauska testata, että miten oikeasti liikkuu. Mä uskon, että tää lähtee aika hyvin paikaltaan, mutta kyllähän nyt jotkut tehokkaat turboautot varsinkin menee vääntävät koneet, niin kyllähän ne menee sitten kovissa vaiheissa ohi. Mutta tosi tummaksi vettiin lasiin. Tummennettiin. Takalasissa on ollut tummennus, niin se on tummennus jatkuu tähän saakka tavallaan, että se näyttää nyt koko katto tummalta myös. Ja
silleen. Tosiaan nuo tulee teipattua. Kahvat varmaan vähän tuohon helmiäisvalkoiseen. Listat mustaan. Ehkä. En ole varma väänköis. Sitten nuo kromiosat. Voi olla, että koriin väriin tai sitten tai tuohon valkoiseen väriin tai sitten mustaksi. Täytyy vielä miettiä, mutta se tulee sitten kesällä, jos innostuu. Mut se isoin ärsytys siitä lähti, kun sai tummaksi nuo lasit. Se ei ole semmoinen akvaarionäköinen. Puhutaan vähän lisää tuosta auton kulurakenteesta, koska siitähän eniten kysytty multa. Ei niinkään tuosta suoritustehosta, vaan multa on kysytty paljon sitä, että paljon vie sähköä, paljon vie, miten se on järkevämpi verrattuna vaikka siihen dieseliin tai bensa-autoon. Niin mennään tuohon vähän istuttaa vielä. Isoimmat varmaan tuossa on ne kulurakenteet, mitä me ruvettiin miettiä, että tietysti auton hinta nousee tuossa, mutta jos mietitään puhtaasti sitä, että me ajetaan karkeasti 2000 kilometriä vähän enemmän tai vähemmän kuukaudessa, semmoinen 25 tonnia vuodessa suunnilleen tulee kilsoja meillä, semmoinen aika perus, ei mitään älytöntä, pääosiahan me tehdään työt kotoa, mutta ne ekstrat on sitten mitä tulee vapaa-ajalla ja sitten mun työajoja siihen päälle aika paljon, että tämänhetkisellä dieselihinnalla esimerkiksi, jos ajatellaan, että Mersu oli 3 litran turbo, se oli 350 CDI se CLS Mersu meillä, niin 2,5 litraa dieselihinta, ja jos sä mietit, että kaupunkiajossa nyt ajetaan realistisesti, niin 10 litraa sillä keskikulutus. Se ei ole mikään supervääntävä kone, tämmönen perusdiiseli, semmonen vähän voimakkaampi, niin 10 litran keskikulutus, jos ajatellaan, että 2000 kilsaa, tietysti siinä voi olla maantieajoja ja muuta, mutta jos nyt lasketaan esimerkiksi sillä, 2000 kilsaa 10 litraa satasella, eli 200 litraa kuussa, sitten jos 2,5 litraa olisi, eli 2,5 euroa olisi litra kiisseli, niin sitten se olisi 500 kuussa polttoaineisiin. Niin aika realistinen on se, kun tuossa ynnäilin jälkikäteen, että 100 euroa viikossa polttoaineisiin on mennyt. Niin kuin vanhoilla hinnoilla jo. Eli nyt kun on noussut, mä muistan kun me palautettiin se Mersu, niin, tai vietiin se Mersu vaihossa sinne Tampereelle, niin dieselihinta oli euro 90, mieti 2,5 viikkoa sitten. Nythän se on 2,5 euroa, niin ei haittaa yhtään, että on vaihdettu. Eli karkeasti se olisi se, sanotaan, että 100 viikossa dieselihinta. Eli 400-500 euroa kuussa on semmoinen ihan realistinen haarukka meidän tuollaista. Dieselautossa on vero oli Mersussa 714 euroa vuodessa. Tuossa Teslassa on 184 euroa vuodessa. Sitten vakuutukset Mersussa oli vähän halvemmat. No mulla on täydet bonukset ja lisäalennukset oli tuttavan kautta tuossa, niin Mersusta maksettiin 800 vuodessa niin kuin paras kasko, mitä sä voit saada ja matalimmalla omaa vastuulla. Teslassa se olisi 1200, mutta kun me siirrettiin OP:lle pankkipalvelut, eli otettiin paljon isompi asuntolaina tähän uuteen kotiin luonnollisesti, kun on hienompi kotiin, niin me saadaan niitä omistajabonuksia sen verran, niin vakuutuksen hinnalle tulee, mitähän sille 500 tulisi vuodelle, kun sen verran lainaa lisää. Eli se tavallaan vakuutus tulee, nyt on bonuksen kautta 300 euroa halvemmaksi vuodessa, dieselveroon verrattuna sähköauton vero on semmoisen 500 reilu, 5,500 halvempi vuodessa, ja jos polttoaineeseen menisi 400-500 euroa kuukaudessa, niin itse asiassa tällä hetkellä myö Lidlissähän voi ladata ilmaisiksi, me ollaan käyty yleensä lihat hakee Lidlistä, me ladataan siihen aina 10-20 pinnaa lisää, kun käydään ajaa, ja käydään tuossa punttiluolalla reenaa, niin siinähän palokossa Lidli, niin siinä käydään lataa, tai sitten milloin missäkin, niin se ei maksa mitään, siinä saa tunnin ladata sillä 50 kilowattituntinopeudella, sillä se ei ole pikalataus, mutta mikä onkaan se CCS-pistoke, niin sillä saa ladattua, eli lataus ei ole maksanut mitään, eli nyt se on 2,5 viikkoa suunnilleen auto ollut, me ei ole penniäkään laitettu latauksiin, ja me tehdään se silleen, kun me käydään Prismassa kuitenkin paljon, niin S-bonuksiahan tulee tilille, me voidaan käyttää APC-mobiilisovellusta, ja APC:llä on sitten pikalataus kanssa, eli jos me ollaan tien päällä, me voidaan APC-asemilla ladata ilmaisiksi sitä nopeammalla latauksella S-bonuksilla, mitä tulee kymppejä sinne kuitenkin kuukaudessa. Ja se, että jos kotipistokkeessa laskee, meidän sähköhinta, mä saan 7,3 kilowatti hinnalle sen, onneksi otin ennen kuin sähköhinnat nousi, nythän ne on tuplat sen, niin mä laskin, että siirroja, veroja ja sähkön kanssa 15,3 senttiä kilowattitunti, ja tuon 82 kilowattin akku, eli karkeasti
semmoinen reilu 12 euroa, jos me aloitetaan kotipihassa, se 0-100 se aku, niin sillä ajaa se 400-500 kilsaa. Jos dieselautolla olisi ajanut sen 400-500 kilsaa sillä kympin kulutuksella, niin sehän on 100 sen keissi nyt. Eli sanotaan, että en hirveästi valehtele, jos sanon, että melkein 10 kertaa halvemmaksi tulee kilsat, vaikka ladattaisiin kotona. Mutta ihan rehellisesti, kun me on hyödynnetty, testattu sitä tossa, ja sitten mahdollisesti niillä S-bonuksilla apsiasemalla, koska meillä tulee paljon ruokaostuksia, niin tällä hetkellä mä oon kotona ladannut sitä. Me on ladattu sitä, että siitä on vaikka 5% puonut, niin on se hukkaosuus ladattu. Niin meillä on mennyt varmaan alle 5 € siihen lataukseen. Eli se suora säästö siinä on jo ollut semmoinen 200-300 € tuossa vajaan 3 viikon aikana polttoaineessa. Tietysti tuossa on huomioitava se, että joutuu antaa isomman käsirahan. Autohan on yli 20 tonnia kalliimpi kuin Mersu oli meillä. Eli rahoituslyhennyksen erä nousee. Se nousi semmoisen 300 kuussa. Eli se vähän tavallaan joutaa siinä tulee vastaan, että polttoainetta meni. Mutta tavallaan me ajateltiin se, että kun meillä ei mene polttoaineeseen rahaa, tuossa voidaan käytännöllisesti ladata se, hyödyntää noita S-bonuksia, ilmaisia pisteitä. Ja vaikka ne muuttuisi maksulliseksi, niin silti se tulee halvemmaksi, kun laskee, niin siinä on 100-200 kuussa, vaikka se kuukausierä on isompi. Tietysti rahoitussopimuksessa aina kannattaa katsoa se, että te saatte hyvän koron ja hyvät kulut. Eli me saatiin tosi hyvää soppari siihen rahoitukseen, niin sehän se on se tärkeä. Elikkä nyt perkele menkö ottaa mitään 6,9% korkoa jostain. En sano mistä autoliikkeestä, mitkä suolaa teitä. Nehän myy sen takia halvalla niitä autoja, koska ne tekee sillä niitä korkodiilejä. Eli nämä yleisimmät autoliikkeet, mistä nuoret tyypit varsinkin ostaa, kun on töitä, niin auton rahoitukselle, niin nehän myy niitä rahoitussoppareita. Eli niillä on niitä diilejä, eli sehän on varmaan jotain verotonta tuloa sitten liikevaihdossa, niin nehän tekee ne puljaa tavallaan sillä, että 6,9% korko, niin ne myy sen vähän niin kuin jopa tappiolla se auto, niin ne saa sillä rahoituksen korkodiilillä tehtyä voittoa. Mutta se, missä sä teet sitä, niin sä voit tuommoisessa Teslassakin, missä on 600-700 € ison käsirahan ja isomman viimeisen lyhennyksen jälkeen kuukausilyhennys, niin sä saatat maksaa siihen kuussa 200 € lisää se ison koron takia niin kuin ihan tyhjän päivästä kulua. Eli se pien korko on ihan ehdoton noissa rahoitussopimuksissa. Minkä takia meillä on rahoitus? No rahoitus on sen takia, koska omaa pääomaahan ei kannata autoa hirveästi laittaa. Totta kai isomman käsirahan joutuu laittaa, koska on kalliimpi auto kyseessä ja se on järkevämpi. Mutta jäännöserähän voi uudemmissa autoissa vähän ottaa isommaksi. Ja se, tietysti se on se isoin siinä, että saatko sä sen rahoituksen, onko sulla töitä sille, onko sulla tuloja sille, että sä saat kalliin auton rahoituksen. Mutta meillä kun oli se mahdollisuus, niin me hyödynnettiin tuo. Eli se kulurakenne on nyt silleen, että se tulee 102 kuukausta se olla halvemmaksi, kun Mersu tuli. Ja sitten ehkä se isoin oli se, että tuossa on tehasta, kun jos siihen tulee jotain, mä voin laittaa kännykästä huoltopyynnön Teslalle. Hei, tulkaa, tuppas Eloni käymään täällä. Ja sitten se tulee huoltaa tämän mankelin tuohon pihaan ja se laittaa se johonkin. En mä tiedä, miten ne pystyy tekemään. Nehän pystyy etänäkin vissiin ottaa yhteyden tuohon autoon ja säätää. Esimerkiksi oli niitä puhalihäikkiä, niin ne voi tehdä niitä. Ja nehän päivittää. Nyt oli autopilottijärjestelmä päivitetty itsestään, tuohon ostettu se. Niin ne päivittää niitä automaattisesti. Eli sun ei tarvitse tehdä mitään vitun tyhmää vikakoodin lukua. Se on ehdoton positiivinen. Ennen käyttöautolle Mersut tai johonkin tämmöiseen merkkiliike. Käyttöauto Jyväskylässä 131 € vianselvitys. Että arvaa kuinka monesti kävi siellä. Siis en valehtele, jos sanon, että 15-20 kertaa tuon CLS-Mersun omistuksen aikana kävin. Pelkästään sen takia, että noksianturit temppuilee. Mitään muuta vikaa ei ollut autossa. Autohan oli tosi hyvä. Mitään muuta vikaa siinä ei missään vaiheessa ollut. Ilmajouset kerran tippas, kun niissä on automaattiset perässä, niin talvella ne siellä juotettiin joku johto. Mutta muutenhan siinä ei ollut. Noksit vaihettiin. Urea se linjasto vaihettiin. Niitä nollailtiin, siellä putsailtiin kaikkea, tehtiin, niin meillä meni varmaan semmoinen melkein 3 tonnia niihin vianselvityksiin ja niihin korjauksiin, mutta no, myö maksettiin se seuraava Mersu-ostaja ja saa sitten ehjä urea-järjestelmä, mutta mulla tuli niin mitta täyteen siinä, että ei enää. Niin totta, se isoin on se kulu, mikä meni niihin tämmöisiin muuttujiin, eli
jos tuossa on nyt 102 kuukausikulut, juoksevat vakuutukset, verot, polttoaineet tai sähköt ja rahoituslyhennys halvempi, niin ne isoimmat muuttujat oli se, että saattoi tulla just tuommoinen Noxanturin vaihtomersu, tonni plus työt. Ja vaikka kuinka sitä puljasia sain tuosta kaverin kautta halvemmalla Noxanturin, niin silti se taisi jäädä jonkin yli 800 töitten kanssa vaihto. Eli ne on ihan hirveä hintaisia, niin takuu kattaa nyt kaiken. Mersuhan ei tule noissa päästöjutuissa vastaan. Joskus se tulee vanhoissakin, mutta uudemmissakaan tuo oli 2015 vuoden tuo Mersu, niin eikä paljon ajettu edes. Niin se ei tule vastaan noissa ikinä, vaikka se on käytännössä niiden floppi, että niittenhän pitäisi toimia noin ton hintaisissa ja tommoissa autoissa, koska se on kuluttajasta täysin riippumaton järjestelmä silleen. Ja ei se ole luonnollista kulumaa, jos tuommoinen päästöhuijausjuttu, minkä ne on alun perin itse kussu, niin ne joutuu niitä nyt paikkailemaan, kun ne joutuu päivittelemään. Ja se ongelmahan niissä taitaa olla se, että ne päivittää se järjestelmä ja sit rupeaa noksit paukkuu siellä. Eli en tiedä siitä, mutta se isoin juttu tuossa on tosiaan tuo, että voi ajaa käytännössä ilmaisiksi sillä. Joo, se, että sä joudut lataamaan, niin sehän on ehkä negatiivinen, sä joudut lataa hetken aikaa sitä. Kyllähän siinä menee semmoinen toista tunti, jos saa 0-100 lataat, mutta sähköauton varaus tulisi pitää silleen, että sitä ei päästä ihan tyhjäksi eikä lataa ihan täyteen. Eli sanotaan semmoinen 85-86 pinnaa, jossa lataus rajaa ylälle ja semmoinen päivittäisajo 60-85, joku tämmöinen. Eli siinä kun se pitää, niin sä ajat sillä, sä lataat vähän kotona, sä ajat sitä, lataat vähän kauppareissulla, lataat huoltsikalla. Jos lähdet pitemmälle, lataat se 100 ja sitten lataat matkalle ja tuottaa pikalatausta vastaan, niin se saa tosi nopeitakin ladattua, että se ottaa 150 kW vastaan parhaillaan ja 80 kW akku, eli periaatteessa se puolisen tuntia lataa sitä 0-100 jossain näissä pikalatauksissa, mitä Teslallakin on. Mutta nyt tässä taitaa olla lähiäänekoskella. Mutta se sähköauto, jos mietitään ne negatiiviset siinä, jos olette ajatellut sitä, elkää hommatko, jos ette asu omaa kotitalossa tai teille pari taloa, missä on mahdollisuus ladata pihassa. Se on ihan ehdoton se, että jos siinä tulee sitä hävikkiä tai se purkaa yöllä, niin kuin se tekee pakkasilla sitä, että se puottaa pari pinnaa akusta, mitä ehkä kerrotaan, niin elää nyt mihinkään kerrostalon pihaan hommaa sitä, ellei pysty lataamaan sitten jossain työpaikalla sitä esimerkiksi, silloinhan se voisi toimia se homma, mutta se olisi se negatiivinen juttu, se akuun purkautuminen pakkasilla, sehän purkaa sitä nopeammin, se, että jos sä pääset 400-500 kesällä, niin sä et pääse lähellekään sitä talvella, mutta mun mielestä se on silti aika hyvä, että jos tuohon 10-15 euroa ajelee muutamasta kilsaa talvellakin, niin se on ihan hyvä. Tossa jos miettii huonoa verrattuna vaikka Mersuun, mitä meillä on Pemareita, Mersuja, Skodaa, tämmöistä. Ehkä noihin tehoihin oottaisi, että se penkki olisi vähän sporttisempi. Se ei ole hirveän tätä sivuuttaustukea. Mersussahan oli se ihan tyynyt tuli, sä voit säätää, kun oli ortopedipenkit. Niin nuo on hyvät penkit, mutta ei ne ole niin hyvät kuin CLS Mersussa oli. Se tavallaan on hyvä, että tuossa on sporttinen ja jäykkä alusta, mutta sehän on kuin kivireki, kun sä ajat jossain epätasaisella, varsinkin talvella tiellä. Että toi on tosi jämäkkä, mutta senhän se vaatii tuommoisella voimantuotolla, että sehän on ihan hirveä ajaa, jos se on semmoinen letku. CLS-Mersu oli taas sitten semmoinen makkara, että kun sä vatkaat sitä, niin se tuntuu, että tarpeeksi teet, niin se lentää katolle seuraavaksi, kun sä teet tarpeeksi nopean liikkeen. Että ei ole AMG-paketilla ja jäykemmillä jousilla mikään kyllä kovin sporttinen setti, se vaikka Mersu antaa ymmärtää, että Mersut on semmosia lussuja yleensä ja Audit, mitä on ollut, että niihin pitää jotain jäykempää jousitusta laittaa, mutta tuo on ihan tosi hyvä tuo alusta tossa, ja se on ehkä se huono sitten, mihinkä mä kiinnitän, mä oon tosi tarkka, niin huomio on se, että kun mä ajan tuolla vaikka yli 100 nopeutta tai 100, niin tossa ei kuulu siis mitään moottoriääntä, kun sä laitat vaan D:n päälle ja lähdet ajaamaan, niin se lähtee siitä. Niin mä kiinnitän rengasmeluun ääntä sen takia, koska moottorista ei kuulu mitään, jos kuuntelen musiikkia, niin se vähän huruuttaa ne renkaat. Totta kai kitkarenkaat pitää vähän ääntä enemmän, mutta ei se sen isompaa ole kuin tämmöisessä, vaikka CLS:ssä oli, missä oli karmittomat ovet ja sitten se dieselin räpäätys kuului siellä taustalla, että sä vaan kiinnität siihen huomioon ja se musta tulee ihan vainoharhainen jo nyt, kun mä ajaan silleen, tuossa me tullaan kotiakin tuossa pihatiellä, kun siinä on tätä jääröpeilyä, niin kun ei kuulu mitään moottoriääntä, niin mä koko ajan kuuntelen, että milloin menee jostain alusta sitä joku osa, että siellä rupeaa kolkuttaa. Ja se on meillä jokaisella varmaan, kun ajatte sillä autolla niin vähän aikaa, niin sitä muuttuu ihan vainoharhaiseksi siitä, mutta pääosin hyvää.
ennen kaikkea tuo yllättää, tuo tehokkuus yllättää, tuo miten järkevältä tuntuu ajaa. Mulla on saman tien hävinnyt semmoinen ärsytys niin kuin autoilu, että meillä tulee lyhyitä 10-15 kilsaa sinne tänne ajoa. Varsinkin pakkasella tuntuu, että se rupeaisi ärsyttää justiin niin kuin dieselin hinnoilla, että sä ajaa, että aina menee vitonen kymppi, pörräät sinne. Ja vaikka mä saan verotuksia yrittäjänä, niin työajot, niin eihän se kataa mitenkään sitä, mutta äkkiä se muuttuikin hyvin paljon järkevämmäksi. Ja käytännössä vaikka nuo ilmaiset latauspisteet lähtisi, niin silti kun mä lataan tuossa pihassa, ladataan, niin silti se on järkevämpää. Ja se on melkein 10 kertaa halvempaa. Se on laskettu, että se on semmoisen, monihan sanoo, että 3 euroa niin kuin sähkön hinnalla on 100 kilsaa tuollaisella sähköautolla, mutta sehän tarkoittaa sitä kaupunkia, joo, mutta vähän reippaammalla kaasulla ajaa, niin varmaan realistinen on 4-5 euroa 100 kilsaa. Mutta sitten jos sä mietit tällä nykydieselin hinnalla, niin sehän on 20-25 euroa 100 kilsaa, niin se on ehkä se realistinen suhde siinä. Eli silloinkin se olisi semmoisen 5-6 kertaa halvempaa kuin dieselillä tai bensalla ajo. Mutta olen tyytyväinen, että päädyttiin sähköautoon eikä otettu hybridiä, koska hybridissä se kantomatka on niin lyhyt sillä se ranke sillä sähköllä, että sillähän ei jaku muutaman 10 kilometriä. Eli käytännössä se on talvisin sitten kuitenkin bensa-auto. Verothan siinä on kanssa halvat, mutta toistaiseksi on tuntunut hyvältä tuo, ja mun asenne sähköautoja kohtaan on muuttunut aika paljon, ja ei ole hirveästi negatiivista sanottavaa. Sitä ei voi verrata vaan tohon niinku Mersuun. Se oli erilainen auto. Ihan mun mielipide, kumpikin oli hyviä autoja. Mersu oli hienompi, tuo liikkuu paljon paremmin, tuo on paljon käytännöllisempi, tuossa on varusteet ja teknologia paljon parempaa, paljon parempi ajettavuus ja sporttisempi. Mersu oli enemmän semmoinen ehkä pappaluksusauto, niin kuin ne ehkä onkin. Tämä CLS-säkin olla kuitenkin E-sarjan pohjaan tehty, niin se on vähän semmoinen pappa-auto. Kyllähän E-Mersu on vähän semmoinen pappa-Mersu. Että kyllähän se menee vähän, että kyllähän se Mersu niin kuin sitten on siinä S-ssä alkaa. Että sitten kun semmoinen tulee, ehkä se olisi sitten joskus se, jos sähköautoja miettii jo sitten aina, mä rupean miettimään jo seuraavaa, että sitten muutaman vuoden päästä, niin se Audi GT, se olisi aika siisti. Mutta siinä voisi olla taas sitten Porsche Taycan, niin kyllä ne on sen näköisiä, että ihan tyylikkäitä pelejä. Mua ei henkilökohtaisesti haittaa yhtään ajalla sähköautolla, se on ihan kiva peli ollut. Autoilussa kyse ei ole siitä, että onko se järkevää. Ainahan sitä perustelee itselle. Mä katsoin, onko se Koistinenkin puhuu, että oli perustellut itselle jossain Mustangissa, mutta eihän siinä ole mitään tekemistä sen kanssa. Aina kyllähän sä itselle perustelut ja selitykset keksit. Mutta kyse on puhtaasti siitä, että miksei, jos sä voit, miksei. Et kyllähän se niinku auton hommaamisen itselle aina perustelee, samaa kuin sen liikkumatta jättämisen ja roskaruuan syömisen. Itsellähän on helpoin valehella, mutta kyse on enemmän siitä, että me eletään kerran, ja se mikä mua kaduttaisi vanhemmalla iällä, se että mä olisin ollut kateellinen tai katkera tai jättänyt tekemättä asioita, mitä mä olisin pystynyt tehdä, ja nyt pystytään tehdä, pystyttiin muuttaa kotia, pystyttiin hommaa semmoinen auto just kun haluttiin, niin miksei. Itsehän ne pitää kuitenkin maksaa, että jos pystyy siihen, niin kyllä hommatkaa just semmoinen auto kun haluatte, ja hommatkaa just semmoinen koti kun haluatte, ja mikä motivoi sen enemmän kuin kivaa koti tai kivaa auto tai kivaa työ tai kivaa elämä. Semmoinen koti, mikä on kivaa mennä, semmoinen auto, millä on kivaa lähteä. Se on tavallaan materialismia, mutta se on tavallaan myös se palkinto siitä panostamisesta siihen elämään. Ehkä elämästä ne elämisen arvosta. Mun mielestä se elämä on elämistä varten. Elämä on ihmisen parasta aikaa, niin kuin Nykäsmassa sanoi. Niinhän se on, koska sehän voi loppua milloin vaan, ja mä oon ainakin ruvennut ajattelemaan se, että en mä mikään vanha, mä oon 35, mutta en mä mikään nuorikaan, ja mä oon aika paljon elämästäni silleen ajatellut ja niin kuin ollut tosi allapäin, ja oon puhunut niistä mun masennus- ja mielenterveysongelmista, ja ainahan on jossakin määrin läsnä myös elämässä, mutta kyllähän se nyt tekee ihan vitusti paremman mielen, kun sä hyppäät tuosta pihasta, että vittu, nyt on tehty töitä, ja tässä on tämmönen koti ja on auto, ja ne voidaan maksaa, ja niistä voidaan nauttia, koska me tehdään töitä niiden eteen, niin mikään muu ei tunnu niin hyvältä kuin se, että se panostetaan siihen elämään ja siitä saadaan hyvä tulos. Mutta
Autot on kiva juttu. Vaan poltetaanko se talvella ja räjäytetäänkö tilaa. Mä laitan sitten, että tuo dynamiitti, jos se on paska, niin räjäytetään siellä. Niin oli jo. Oli puhetta silloin, että kun räjäytetäänkö tuo Mersu tuossa, kun vittu me ajettiin Tampereelle sitä, niin kumia puhkesi matkalle. Että en tiedä, laitteli jo sille kuka tämän kämpän meille myy sille, että laitatko sitä dynamiittia tulemaan, niin räjäytetään tämä Mersukin, että rupeaa ärsyttämään niin paljon, että en tiedä. Katsotaan, tehdään sitten semmoinen pommivideo Teslasta, jos se rupeaa ärsyttämään, niin lyhennellään sitten rahoitusta siitä vaikka loppuun aika huvikseen. Autot ja kodit ja kaikki on mun mielestä niin kuin kuitenkin materiaalia ja onhan ne materialismia. Kysehän ei ole semmoisesta egoilusta tai fleksailusta mulle, jos mä niitä näytän, vaan se, mun mielestä ihmisten pitää olla ylpeä siitä, niin mitä ne saa aikaan, koska eihän se nyt voi olla silleen, että jos suomalaisille sä et voi puhua, että sä saat jonkun aikaa tai saat jonkun kivaa jutun itselle, niin sit sä saat ylpeä kusipää. Tai joku tälle, että kyllähän niistä pitää niin kuin nauttia, mutta myös siinä se, että materiaalihan ei pidä kiintyä, koska se ei määrittele meidän onnellisuutta. Kivaltahan ne tuntuu, mutta mä valikoisin aina kuitenkin se Anu siellä kameran takana mieluummin kuin se materiaalismi. Me ollaan oltu yhdessä silloin, kun mä oon ollut ja Anu on ollut ihan persa auki. Me on aloitettu aikanaan 34 semmoista koirankopista asumaan Keliossa ja välillä ei ollut rahaa ruokaa, välillä ei ollut rahaa polttoaineeseen ja se, että mihin me on nyt päästy yli 8 vuoden aikana yhdessä, niin se on aika iso. Ja se, että me ei olla mitään saatu millään kultalusiikalla ja se tuntuu vaan vitun hyvältä. Se, mun mielestä sitä ei pidä häpeillä. Jos joku uskaltaa olla ylpeä niin kuin olematta ylimielinen siitä, mitä on saanut aikaa, niin se on hieno juttu. Mutta tietysti siinä on hieno raja, että miten sä esität sen sun onnistumisen ja ylpeyden. Eri asia leuhkia, kun näyttää siltä, että on kiitollinen asioista, mitä on saanut. Mutta tosi paljon paremmalta se tuntuu tälleen, kun ollaan yhdessä saatu aikaa. Ja se, minkä takia se tuntuu hyvältä, on se, että nämä on meidän yhteistä ansiota. Yhdessä tehtyä työtä. Ja Aada on tehnyt paljon kanssa. Materiaali ei tuo ikinä onnea elämään, eikä tuo ei tuo tää koti, eikä auto, eikä tuo palkka, eikä mikään ei tuo onnea. Jos sä oot onneton, niin sä oot onneton ja se ei tuu silleen itsetuntoa pönkittämällä. Ja se, mä haluan tuoda tämmöstäkin välillä tänne kanavalle esiin, koska tää on kiva juttu, että hommattiin tommonen, mutta elämässä on paljon kivempiäkin juttuja. Laittakaa kysymyksiä, jos on Teslasta kysyttävää. En oo mikään asiantuntija, en tiedä mitään. Mitään sen kummemmin. Katoon Googlesta tarvittaessa. Mä oon sopinut muutaman vieraan kanssa, tehdään Jonin kanssa, mikä on tehty video aiemmin, tehdään video, otetaan siitä vinopenkistä se video. Ja Severin kanssa tehdään, mä lähden kokeilemaan niitä vahvamieslajeja ja Severi tulee reenaa sitten todennäköisesti mun kanssa mun jonkun reenin, niin kuvataan niitä joskus videolle. Ja Einon kanssa varmaan tehdään uutta videoa sitten, kun sillä on nuo kisakoitokset ohi, tuossa oli puhetta. Ja saahan vieraita videoille, mutta kiitoksia, jos tuet kanavan kasvua. Muista tilata, muista kommentoida, muista reagoida, vaikka vinkata kaverille. Jakaa tarinassa, siitä saa extra propsit. Tää on vaikeeta tää YouTubeen kasvattaminen oikeesti, mutta mä oon sinnikäs, mä haluan saada tästä hyvän kanavan ja mun mielestä täällä alkaa olla ihan asiallista sisältöä. Ja editointikin on ihan kohtalaista. Mukava loppuviikko. Aurinkoisia kelejä, nautitaan niistä. Moi moi.